Kaupungista jees, pyörä laitettu ajokuntoon. Syyskuun 21. päivä. Lenkki Matin ja Teron kanssa tuonne Petävesi multia suuntaan alkamassa. Tervetuloa uuden videon pariin perinteisesti. Tiestöllä ollaan. Melko viileitä rupeaa olemaan. Plus 12 oli luvattu tälle päivälle. Eilen oli vielä noin 15 lämpimämpää, mutta tälle päivälle sitten viilenee. Saattaa olla kesän viimeisiä porukkalenkkejä. En tiedä, toki onhan sitä viikonloppu. Ensi viikonloppukin, että pitkä lenkki joko juosten tai pyöräilee sitten silloin. Aina niin hieno silta. Garmin Forerunner 955. Siinä toi punainen ranneke. Vaihdoin sen tossa huvikseen. Pieni buumi nyt menossa uuden mittarin suhteen. 965 Forerunner Garminilta on kiikarissa. Jotain parempaahan uudessa mittarissa pitää olla, niin sanotaanko, että se on se AMOLED-näyttö. Parempi näyttö. Ehkä jotakin muutakin nippelijuttua, mutta näissä on tämä vanha pikselinäyttö näissä edellisissä malleissa, niin tuo AMOLED näyttäisi nyt olevan se, joka on tehnyt läpimurron myös sen akukeston suhteen. Pyörä tuntuu ihan hyvältä sen jälkeen, kun Haapalan Matin kanssa vähän säädettiin tätä penkkiä puoli senttiä ylös ja alas, satulaa vähän eteen ja näin, niin ihan hyvältä tuntuu nyt ajaa. Killerin rampilla pitäisi olla Tero ja Matin 5 minuuttia myöhässä. Eikä näy poikia. Onko ne lähtenyt jo? Ei, on ne siellä vielä jo. Päivää. Vähän myöhässä, mutta kuitenkin. Tää on pyyhkäsissä. Joo, niin on. Sä et oo pakkasmittaria kanssa. En ookaan. Kyllä täällä viileä onkin. Eiks oo? On. Näytäkö pyöräilyä? Mitä kahvitaukoa? Mikä? Se oli ylivoimainen Jussi. Midnight Runissa. Tero kävi siellä. Onneksi S-maratonia josta tänään, nimittäin tuuli on aika voimakas. Tosi vajaa 10 astetta lämmintä. Viikolla kesä. Niin, kyllä mä virheen tein. Voisin laittaa pitkääkin. Ei nyt tällä kertaa. Petäveden tielle on käännytty. Tuuli ei ole enää vastatuuli. Laitan sen huivinkin tuossa keskitauolla päähän, niin vähän lämmittää. Täällä on ralli. Petäjävesi ralli. Tuolla on niinku ralliautoja tässä jossain vaiheessa. Ei tajuttu, että
Täältää vielä aika paljon vastattomia tonne päin. Jees, käännöspaikka 60 tuli. Onko vessatauko vai mikä? Matilla. Niin, vähän Matilla on vessatauko. Joo. Ei kuvata silloin, mutta... Niin, sun tahtte Mattia kuvata. Joo, eikä se zoomi ei yllä sinne asti. Joo, uudet glossit on pyörässä. Satulalaukku on uutta. Säädöt on tehty. Ensi vuotta varten sitten. Kausi rupeaa olemaan paketissa oikeastikin. Aika lailla. Onko viimeisiä lenkkuja? Ei välttämättä ole. Matilla ilmeisesti on viimeisiä, mutta Teron kanssa vielä jatkaa. Se vielä innostu, jos lämpöstä. Niin jos... Viikossa on vähän lämpöstä. Niin se vesisade on itse asiassa se pahempi. Ei niinkään tää viileys, että... Tuosta Petäjävedelle seuraavaksi. Kaffeelle. Juu, just näin. En tiedä kuka tarjoaa tällä kertaa. Olisiko se mun vuoro? Niin. Auto tulee takaa. Hienot on maisemat tässä kohtaa. Sillähän se on aika mukava. Tossa olisi kyllä buffettiakin tarjolla, mutta otetaan me täältä tota mukki. Wiener mukki, joku mukki. Possu mukki. Otetaan possu mukki. Mitä sä otat? Mitäs Matti otti? Otti kans munkin. No otas sille semmonen. Possu mukki mä sille kans. Tero ottaa. Siinä olisi kyllä tuommoinen omarikin, aika herkullinen tuo omar muu. Niin joo. Tero oli 20 rahaa, niin jos sä yksi. Tämän verran jäi. Joo. No niin.
Joo, kiitoksia kuluneesta kaudesta. Ai 2024. Niin, ihan käteen. Niin. Nyt on mennyt. Onpas kylmä käsi. Nyt on mennyt viralliksi. Kyllä kun videolle tullaan, niin se... Kylmää kättä tällä kertaa. Kyllä kaikista hienoin toi pyöräilylippis. Mikä toi mape on? Se on. Se on. Tero varmaan tietää. Talli vai? Eikö se myy noita kaikkia? Joo. Onko sillä pesuaine? Sillä on varmaan, mä en edes tiedä mitä tuolla on. Sillähän voi olla ihan mitä vaan. Ei niin tarkasti ollut sellaista. Tässä täytyy kyllä varmaan hilloakin olla. Niin joo. Sen verran iso. Siellä kun oltiin Italiassa, jossain näkökin näistä. Snickersiä. Semmoisella mennään. Siinä olisi semmoinen systeemi. Matti lahjoo paluumatkalle. Se tarkoittaa sitä, että pidetään vauhtia vissiinkin sitten. Niinkö? Siellä on toi paikka, mistä te aina lähdette. Aijaa. Sano sitten, kun lähdet. Niin. Miikan kanssa tiedetään. Niin. Missä sä aina tuossa lähdet. Niin. Jos meidän lähtee nyt keulaan. Niin jarruttelevaa. Ja kun mä en tiedä sitä kohtaa. Niin. Se on viidellä alkava kato. Menossa. Suurta draamaa Petäjävesirallissa. Siellä on auto jo nokkapelti pystyssä. Olisiko jäähdytintä joku lämmennyt vähän liikaa. Jes, kohta taas painetaan. 109 kilometriä mittarissa. Mulla tuli 100 kilpaa. Noniin, pojilla 100. Yksi viimeinen pyörälenkki ehkä kuitenkin. Nyt poljettu 10 kilometriä tästä vielä. Matti menee kotiin ja Tero kääntyy kohta. Uuden videon tekoa kotona sitten. Morjesta.